Perjantaille poikkeuksellisesti kaupakas video. Joo. Aloitetaan tätä rehuosastolta. Siitä ja siitä. Tosiaan täydennysostoksia vain nyt. Ja tietenkin pitää olla nakkeja. Niitä pitää olla aina. Sitten yksi kappale tehoa, vinilkia. Sitten ostin yhden hampurilaiskastikkeen. Tätä ei ole ollutkaan vähän aikaan. Ketsuppia. Purkki, alkaa ensinnä olleen loppu. Sitten otin testiin Auran makeaa sinappia. Yksi tuupi. Lakkaa nimittäin tämä entinen alleen kanssa loppu. Ja sitten leipätäydennys. Noin. Ja sitten meetwurstisuikaleita kotimaisia. Nuo menneepi ruoan sekkaan. Joo, ja hintaa kauppakassille oli tuota noin. 10. Noin. Kyllä. Mutta joo, perjantain toiminteet onkin sitten siitä, että ei ole striimejä eikä mitään. Voi olla vähän orpo-olo, kun ei ole mitään tekemistä perjantain. Mutta joo, ei siinä sen enempää. Katsellaanpa seuraavaan videoon. Siinä on tietenkin taas yhden sortin ruokavinkki. Mutta joo, ei siinä mitään. Se on näihin kuvia ja tunnelmia täältä tähän.